Tiesitkö, että Etiopian kirkolla on maailman laajin raamattu? Siinä on 81 kirjaa, kun taas protestanttisessa raamatussa on 66 kirjaa. Mukana ovat sellaiset kirjat kuin Eenokin kirja ja Riemuvuosien kirja. Moni kysyy, voiko Etiopian raamattuun luottaa, jos siinä on tällaisia kirjoja? Vastaus on kyllä, ja tässä on syyt. Ensinnäkin historiallinen tausta. Eenokin ja Riemuvuosien kirjoja luettiin laajalti jo Jeesuksen aikana. Kuolleenmeren kirjakääröistä Qumranista on löydetty useita kopioita niistä. Toisin sanoen nämä eivät ole mitään myöhempiä lisäyksiä, vaan ovat osa sitä hengellistä kirjallisuutta, josta juutalaiset ja varhaiset kristityt olivat osalliset ja todella tunsivat. Toiseksi, Uusi testamentti itse tunnustaa Eenokin profetian. Nimittäin Juudan kirje lainaa suoraan Eenokin kirjaa. Siellä sanotaan, Eenok, 7. Aadamista, profetoi ja sanoi, katso, Herra tulee tuhansien pyhiensä kanssa tuomitsemaan kaikki. Tämä tarkoittaa, että ensimmäiset kristityt pitivät Eenokin sanomaa Jumalan ilmoituksena ja siten myöskin arvokkaana. Kolmanneksi, Eenokin oma todistus Raamatussa. Ensimmäinen Mooseksen kirja 5. luku jakeesta 24 sanoo, Eenok vaelsi Jumalan kanssa, sitten häntä ei enää ollut, sillä Jumala otti hänet pois. Eli Eenok ei kokenut fyysistä kuolemaa, koska hänen elämänsä oli niin mieluinen Jumalalle, että Jumala otti hänet luokseen suoraan ilman maan päällä kuolemista. Hebrealaiskirja 11.5 vielä vahvistaa, uskon kautta otettiin Eenok pois. Elikkä Eenok eli Jumalan uskossa, näkemättä kuolemaa. Ennen poisottamistaan Raamattu myöskin mainitsee, että Eenok oli saanut todistuksen, että hän oli Jumalalle otollinen. Ja otollinen tarkoittaa Jumalalle mieluinen. Eli Eenok sai hyvän todistuksen Jumalalta. Jos hänen elämänsä oli kerran Jumalan hyväksymä, ja hän sai hyvän todistuksen Jumalalta, ja hän vaelsi, eli Jumalan kanssa, ja Raamattu näin itse ilmoittaa meille, niin miksi hänen sanomaansa ei voitaisi pitää nykykristittyjen keskuudessa myöskin arvokkaana? Neljänneksi, Etiopian kirkon ainutlaatuinen perintö. Toisin kuin lännen ja idän kirkot, Etiopian kirkko eli erillään Rooman ja Konstantinopolin vaikutusvallasta. Heidän kaanoninsa säilyi omana perinteenään, ja juuri siksi he säilyttivät nämä muinaiset kirjat, kun muualla ne jäivät pois ja poltettiin. He eivät nähneet niissä mitään ristiriitaa Jumalan ilmoituksen kanssa. Eenokin kirja ei tee Etiopian raamatusta epäluotettavaa, vaan päinvastoin. Se heijastaa muinaista uskoa, joka tunnettiin jo ennen Kristusta. Uusi testamentti lainaa sitä suoraan. Ja Eenokin oma elämä oli Jumalalle otollinen ja hän sai hyvän todistuksen. Hän oli Jumalan mies, jolla oli Jumalan mielen mukainen sydän. Etiopian kirkko säilytti nämä kirjoitukset uskollisesti. Etiopian raamattu on siis elävä ikkuna siihen maailmaan, jossa meidän Uusi testamentti syntyi. Se muistuttaa meitä siitä, että Jumalan ilmoitus on laajempi ja syvempi kuin me usein näemme, ja että Kristus on kaiken keskus, myös niissä kirjoissa, jotka muualla unohdettiin. Se, mitä meille länsimaissa opetetaan Raamatussa taivaassa käydystä suuresta sodasta, vain lyhyenä varoituksena
ylpeydestä ja lankeamisesta oli todellisuudessa järisyttävä murros iankaikkisuuden sydämessä. Sota ei syttynyt miekoista eikä kilvistä, vaan se syttyy kysymyksistä, ylpeydestä ja uskollisuudesta. Se ei ollut kivun meteliä, vaan kuiskausten kuminaa, joka jakoi kerran yksimielisen taivaallisen kuoron kahtia. Etiopian vuoristoluostareissa Geetsin kielellä säilyneet kirjoitukset kertovat toisin kuin lännen siistitty versio Raamatussa. Ne muistavat, kuinka Jumala ilmoitti suunnitelman, jota enkelit eivät osanneet odottaa. Hänen muovaamansa olento tomusta ihminen. Hän täyttäisi sen hengellään ja painaisi siihen oman kuvansa. Ei valosta kudottu, ei tulesta syntynyt, vaan hauras tomu ja silti Jumalan kaltaisuudessa. Ja tämän olennon päämäärä olisi kirkkaus, jopa enkeleitä korkeampi. Enkelijoukko värisi tästä ilmoituksesta. Monet lankesivat palvomaan ja ylistämään, mutta osa järkyttyi ja jähmettyi. Heidän keskellään seisoi yksi, jonka loisto oli tunnettu. Satinel. Lännessä hänet muistetaan Luciferina, aamutähtenä, mutta Etiopian perinteessä hänen nimensä oli Satinel, valonkantaja, kirkas ja majesteettinen. Hän ei aluksi kapinoinut miekalla, vaan kysymyksillä. Miksi tämä vähäarvoinen tomu, savesta tehty, tuomitsisi tulen? Mikä on enkelien tarkoitus, jos savesta tehty kruunataan meidän yläpuolellemme? Eikö tämä alenna taivasta? Kysymykset kuulostivat järkeviltä, melkein oikeudenmukaisilta. Ne kietoutuivat logiikan pukuun ja kantoivat viisaan ruhtinaan painoa, siksi ne vetosivat moniin. Yksi enkeli pysähtyi kuuntelemaan, toinen nyökkäsi ja kolmas jäi miettimään, ja pian kuiskaukset kulkivat enkeliltä enkelille. Kapina ei alkanut sodan huudosta, vaan järkevältä kuulostavasta epäilystä. Satinel ei näyttäytynyt hirviönä. Hän oli kaunis, viisas ja erittäin vakuuttava. Juuri siksi hänen epäilyksensä oli vaarallinen. Hänen valonsa loisti kirkkaasti, mutta sen varjo oli syvä. Hänen logiikkansa alkoi syödä taivaallista harmoniaa. Miksi juuri tomu? Jumalan ratkaisu ei ollut kokeilu, vaan ilmoitus hänen olemuksestaan. Voima, joka ei pelkää heikkoutta. Kirkkaus, joka ei himmene, vaan kumartuu palvelemaan. Tomu-ihminen ei merkinnyt halpaa arvoa, vaan suurta armoa. Jumala päätti antaa hauraalle ihmiselle kunnian, joka oli suurempi kuin enkelten. Paavali kirjoitti myöhemmin ensimmäisessä korintolaiskirjeessään, ettekö tiedä, että me tulemme tuomitsemaan enkeleitäkin. Ihminen ei ollut mikään jälkiajatus. Ihmisen kruunu oli ollut korkeimman Jumalan suunnitelma alusta asti. Tämä oli Satinelille liikaa. Hänen sisimmässään ylpeyden siemen muuttui hiljaisuudesta kuiskaukseksi ja kuiskauksesta avoimeksi vastustukseksi ja siitä kapinaksi Jumalaa vastaan. Kun taivas horjui, siellä nousi toinen ääni, Mikael. Hän ei ollut kaunopuheisin eikä hän ollut loistavin, mutta hän oli vakaa. Hänen nimensäkin kysyy, kuka on Jumalan kaltainen. Se oli uskollisuuden sotahuuto, joka pysäytti järjen kuiskaukset. Jos Jumala on Jumala, kuka voi kieltää häneltä oikeuden korottaa tomun, jos hän niin tahtoo? Mikaelin kanta erotti uskolliset epäilevistä. Näin taivas halkesi. Kolmannes seurasi Satinelia, 2/3 pysyi uskollisina. Ensimmäinen kapina oli alkanut. Konstantinus halusi tehdä kristinuskosta valtakunnan uskonnon, jota hän voisi hallita. Hän tarvitsi siitä hallittavan version.
Nikeassa ja myöhemmissä kirkolliskokouksissa käytiin kiivaita keskusteluja siitä, mitä kirjoja Raamattuun jätettäisiin. Silloin tehtiin ratkaisu, joka muutti kristillisen maailman. Eenokin kirja ja Riemuvuosien kirja poistettiin kaanonista, eli meidän nykyisestä Raamatusta. Ei siksi, että ne olisivat olleet vieraita, päinvastoin. Eenokin kirja kuului alun perin Raamattuun. Juudas Uudessa testamentissa lainaa sitä ihan suoraan. Varhaiset kristityt tunsivat sen hyvin, mutta Eenok kertoi liikaa. Se puhui enkeleiden kapinasta, enkelivartijoiden lankeemuksesta ja siitä, kuinka henkivaltojen toiminta vaikutti kansoihin ja valtakuntiin. Se paljasti, että sota ei ollut vain maata vastaan, vaan näkymättömiä ruhtinaita vastaan. Rooma halusi uskonnon, joka olisi selkeä, siisti ja keisarin hallittavissa. Niin Eenokin ja Riemuvuosien kirjat jätettiin pois kanonista, jotta tavallisilta uskovilta ei avautuisi liian vaarallinen ja hurja näkymä taivaalliseen todellisuuteen. Mutta Etiopia ei kumartunut Rooman edessä. Se säilytti nämä kirjat omassa raamatussaan vielä tänäkin päivänä. Heidän liturgioissaan Eenokia yhä lauletaan, heidän luostareissaan sen käsikirjoituksia säilytetään. Etiopia piti kiinni siitä, minkä länsi sulki pois ja poltti. Eenokin kirja kertoo myöskin myöhemmin maan päällä tapahtuneesta kapinasta, toisesta kapinasta enkeleiden toimesta. Tämä kapina ei tapahtunut taivaissa, vaan nyt maan päällä, jossa vartijat, enkelit, jotka oli määrätty suojelemaan ihmistä, alkoivat himoita ihmisten tyttäriä. He astuivat alas, ottivat heistä vaimoja ja toivat näin maan päälle kiellettyä tietoa, loitsuja, okkulttisia salaisuuksia, aseiden valmistusta, sodankäynnin taitoa. Näistä liitoista syntyi maan päälle nefelimit, jotka olivat jättiläisiä ja väkivallan olentoja, jotka vääristivät luomakunnan tasapainon. Heidän läsnäolonsa teki maailmasta kaaoksen, ja Jumala lähetti vedenpaisumuksen puhdistamaan sen. Mutta varjo jäi. Vartijoiden opit jäivät kansojen perintöön, niiden sodankäyntiin, niiden hallintajärjestelmiin, niiden uskontoihin, ja vielä Nooan vedenpaisumuksen jälkeenkin jättiläisiä oli edelleenkin maan päällä. Näin sota siirtyi taivaasta maan päälle. Taivaan repeämä toistui ihmiskunnan historiassa, ylpeys, vallanhimo ja kapinan perintö. Mikä oli Jumalan vastaus tähän kaikkeen? Jumala ei vastannut kapinaan ukkosen voimalla eikä enkelilegioilla. Hänen aseenansa oli risti. Hän itse tuli tomuksi, ihmiseksi Kristuksessa. Hän astui maailmaan, jota Satinel halveksi ja oli saanut hallintavallan maan päällä ihmiseltä Aadamilta. Jumala, joka syntyi ihmiseksi eli Jeesukseksi, ei noussut ylpeydellä, vaan nöyryydellä. Hän ei vaatinut valtaa, vaan luopui vallasta. Risti on Jumalan vastaus iankaikkiseen kysymykseen, miksi tomu? Sen takia, koska Jumala itse pukeutui tomuun ja voitti siinä. Risti on taivaan salainen ase. Golgatalla Kristus riisui nämä enkeliruhtinaat ja pahan vallat aseista. Se, mitä Satinel pilkkasi, Jumala käytti voiton välineenä. Heikko tomu voitti ylpeyden, himon, lihan ja kuoleman. Kun länsi hylkäsi nämä kertomukset, Etiopia säilytti ne. Heidän raamattuunsa sisältää Eenokin kirjan, heidän liturgiansa laulaa riemuvuosia, heidän kansallinen epoksensa Kibra Nagast sitoo heidän historiansa suoraan Salomon ja Saaban kuningattareen. Etiopia ei rakentanut teologiansa imperiumin logiikalle, vaan taivaan muistille. He uskoivat, että ihmisen kohtalo on ollut iankaikkisuuden keskellä alusta asti, että Satineli
kapina syttyi juuri sinun kruunusi vuoksi, että vartijat lankesivat juuri sinun takiasi ja että Kristus kuoli juuri lunastaakseen sen, minkä vuoksi ikuisuus vapisi. Etiopian näyssä taivas ei ole pysähtynyt palatsi, vaan sitä kuvataan matkana, jossa sielu pääsee nousemaan kirkkaudesta kirkkauteen. Enkelit eivät myöskään ole heille koristeellisia lapsihahmoja siipineen, vaan tulisia olentoja, joiden ääni jylisee kuin virtaava vesi. Ja ihminen ei ole kohtalon sivusta katsoja, vaan keskus. Edelleenkään tämä sota ei ole kaukana. Se jatkuu nimittäin edelleen taivaassa alkaneena ja maan päällä nyt. Sydämissä, ajatuksissa ja valinnoissa. Satinelin kuiskaukset eivät ole lakanneet, miksi nöyrtyä, miksi totella, miksi antautua, mutta Mikaelin julistus kuuluu yhä, kuka on Jumalan kaltainen. Kapina ei ollut vain enkelten tarina, se on myöskin sinun tarinasi. Alusta asti ihmisen kruunu sai ikuisuuden värisemään, ja risti, joka kohotettiin Golgatalla, on edelleen lippu, jonka alle jokainen uskollinen kokoontuu. Sinä et ole vain tämän tarinan katsoja tai sivusta seuraaja, vaan sinä itse olet tämän tarinan taistelukenttä. Jokainen rukous, jokainen anteeksianto, jokainen nöyryyden valinta on isku tätä kapinaa vastaan. Satinel lankesi ylpeyden tähden. Mikael seisoi uskollisuudessa. Kristus voitti nöyryydellä ja niin sota jatkuu vielä, mutta niin jatkuu myöskin voitto.